22. elokuuta 1742. Turkulaiset oli menossa kirkkoon iltamessuun kello 18. Siihen aikaan kirkkoon meneminen ei ollut ollenkaan mikään niin harvinainen juttu kuin tänään, vaan valtaosa tämän pienen kaupungin asukkaista meni iltamessuun, se kuului kunnon kansalaisen juttuihin. Ja silloin Uudenmaan katua pitkin, silloista Kuninkaan tietä pitkin, tulee hevosia kolmi rivissä, kolmi jonossa, rauhallisesti. Venäläinen tulee kaupunkiin. Tämä on yllätys, mutta ei kovin iso yllätys, koska jo edellisenä päivänä oli käyty Paimio-Vistalla tervehtimässä venäläistä uutta valloittajaa. Hattujen sota oli surkea sota. Ruotsalainen lähti siihen ilman mitään kunnan valmistautumista ja hyvän uskon varassa ja turpiin tuli. Ja niin kävi, että ison vihan jälkeen, joka oli kaikkien kamalassa muistossa, tuli toinen venäläismiehitys, joka tunnettiin nimellä Pikkuviha. Venäläinen tuli ilman, että kukaan pisti tietenkään millään tavalla hanttiin. Tälle porukalle, joka oli kirkkoon menossa, ilmoitettiin, että kirkonmenojen jälkeen sitten suurtorilla, nykyisellä suurtorilla, silloin vaan torilla, pidetään sitten kansalaiskokous ja kaikkiin olisi oltava paikalla. Ja kaikki oli paikalla ja kuunneltiin, kuinka luettiin Pyylevän keisarina Elisabetin kirje, jossa sanottiin, että olkaa ihan rauhallisia vaan, että tästä ei mitään suurempaa hätää teille aiheudu. Eikä aiheutunutkaan, sillä pari päivää myöhemmin tuli paikkakunnalle sitten venäläisten komentaja, josta tuli Turun haltija. Hän oli James Jakob Keat. Keat ei ole ollenkaan venäläinen nimi, ei tietenkään, koska kyseessä oli skotlantilainen palkkasotilas. Siihen aikaan käytettiin palkka-armeijoita ja palkkasotilaita, ainakin johtajat oli kansainvälisiä palkkasotureita. Niin oli tämä James Keatkin, joka keisarinna Elisabetin puolesta hoiti Turun ja Suomen käskyhaltijan hommia. Oli hauska juttu ja meidän kannalta tosi hyvä, että herra Mertteenillä oli nätti tytär Eeva. Oikein tummatukkainen, ihastuttava, uhkeapovinen neitone. Ja nämä rakastuivat, tämä Keat ja tämä Eeva Mertteen. Ja Eeva Mertteenistä tuli Keatin puoliso. Ja saattaa olla, ainakin Topelius on sitä mieltä, että tämän Turun herttuattaren rakkaus ja ihanuus sai aikaa sen, että suomalaisia kohdeltiin pikkuvihan aikana oikein niin kuin nätisti ja kauniisti, eikä me jouduttu samanlaisten vainojen alle kuin ison vihan aikana. Sitten kun Keat aikanaan lähti Turusta pois, niin hän vei Eevan mennessänsä ja Keatista tuli muun muassa Berliinin kuvernööri ja Eevasta tuli hänen vihkimätön kuvernöörskänsä ja eräs Suomen vaikutusvaltaisimmista naisista kautta aikojen tätä kautta. Kiitoksia Eevalle siitä, että saatiin olla pikkuvihan aikaan rauhassa.